Olet sä todella siinä? Liisa! Älä jätä mua taas! Liisa. Mulle tuli ikävä kotiin. Ikävä. Täytyy sanoa, että sulla on kyllä otsa. Ensiksi sä häivyt ja jätät perheesi. Ja sit sä vaan pelmahdat tänne näin. Koska sulla on ikävä kotiin. Mitäs te istuisitte nyt vaan juttelemaan? Mä lähden. Et sä lähde mihinkään, sä jäät tänne. Meidän kahden juttelut on juteltu. Tulee niinku tullut mieleen esimerkiksi vaikka soittaa ennen kuin sä pamahdat tänne näin. Mä pelkäsin, että sä kiellät mua tulemasta. Kuule, sä olit siinä ihan oikeassa. No niin, tuossa on ovi. Ja sä lähdet nyt. Lasse Kiltti, anna mä selitän. Mä en halua kuulla yhtään mitään selitä. Mä en jaksa. Mä en oikeasti. Mä en halua rauhoittua. Nyt sä lähdet tulla. Lasse, rauhoitu. En rauhoitu. Kuuntele, mitä sanottava Paulalla on. Mä en tiennytkään, että sä teet tai että sä oot pizzalähetti. No, ei tainnut tulla puheeksi viime kerralla, mutta tää on nyt vaan tämmönen osa-aikainen hommeli koulun lisäksi. Oli hei kiva nähdä tuttu osoite tilasten joukossa. Niin, ne pizzat. Joo. Siinä on tasaraha. Okei. Okay. Ja täällä on kuitti. Toivottavasti maistuu. Kuka toi oli? Yksi tyyppi vaan. Niin, oliks tää se yksi tyyppi, kenen kanssa petit Lari? Milloin sä oot sitä pettänyt? Mistä sä siitä tiesit? Oot sä puhunut Larinkaan? Vihottele vaan mulle, mutta älä tyttärelles. En mä vihottele kellekään. No, mitäs isin pikkunen? Varmaan aavistaa, että me tapellaan. Mitäs tykkäät tästä? Onko kiva? Kauan sä ajattelit jatkaa tätä mököttämistä? No, kauan sä ajattelit vielä valehdella mulle. Ensin salasit, että Ossi on napannut Oliveria. Sit lähit etsiä sitä ja mulle se piti ties mitä juttuja. Oliver on nyt kotona ja sillä on kaikki kunnossa. No niin, varmaan on, kun me löydettiin teidät. Tiedä muuten, missä se hullu puolakka huitelisi. Hullu puolakka? Niin. Hei, toivottavasti mä en keskeyttänyt mitään. Mä tulin vaan katsomaan, miten taika voi. Ei se ole saanut mitään uusia kouristuksia. Oi, ihana kuulla. Täälläkö se mun pikku enkeli pötköttää? Te voitte hoitata varmaan ihan sivistyneesti. Vai mitä, Lasse? Kiitos, Liisa. No, tämä nyt on vähintään, mitä mä oon voinut tehdä. Ei vaan kiitos kaikesta. Kiitos siitä, että pidit huolta mun perheestä. Kiitä Ismoakin mun puolesta. Mitä sä siinä kiittelet? Anteeksi, pyyntö olisi paremmin paikallaan. Teillä on varmasti paljon puhuttavaa. Mä menen nyt tästä. Mm.
Mulla on ollut niin kauhean ikävä teitä kaikkia. Luulet sä, että oliko Severillä ikävä äitiä? Mä yritin leipoa pullaa ja lukea satoja, mutta eihän mä nyt pysty äitiä korvaamaan. Sulla ei mitään oikeutta tulla tänne taas sotkemaan meidän elämää. Sä oot piilotellut Lariin sun luona, etkä oo voinut sanoa mitään. Se kielsi, eikä se ollut kuin muutama päivä siellä. Ja sitten paitsi sä itse sanoit, että se olisi kiinnosta, missä menee. Hienoa tää meidän ystävyys. Et voinut edes kertoa, että teidän riita johtui siitä, että sä oot pettänyt Lariin. No luuletko, että sitä on jotenkin kiva muistella? Eikä se ollut ainoa syy, miksi me erottiin. Tiedättepähän Larinkaan, miltä pettäminen tuntuu. Miten se voi? Mä sen taka pihalla. Ei se haluaisi muuttaa se faijan luo enää. Mutta ei se ilmeisesti sustakaan ylipäänsä, vaikka muuta väittääkin. Pystyisikö se antaa mulle anteeksi? Ehkä sä kysyt sitä ihan silti itseltään. Mutta se on Larin uusi numero, jos muuta mielessä. Tai siinä sulla on kaksi vaihtoehtoa. Isä, kuuletko sä mua? Mulla on taivaallinen olo. Sun tulehdusarvot on lähtenyt hienosti laskuun antibioottien ansiosta. Ei tää niistä johdu. Mä nimittäin näin äitis. Ilmeisesti mä kävin kuoleman porteilla ja Liisa oli mua siellä vastassa. Sillä oli kaulassa sellainen punainen huivi, jota se aina käytti nuorena likkana. Ullan höpinät on tietysti saanut sut ajattelemaan äitiä. Sä oot nähnyt unta. Ei. Mut tää tuntui todelliselta. Mä kosketin Liisan kättä ja ilmeisesti se oli merkki siitä, että mun ei ole vielä aika siirtyä tuon puoleeseen. Älä huolehdi, Kalle. Äidilläs oli kaikki hyvin. Se on päästänyt irti maallisista mureista. Ja meidänkin täytyy päästää irti siitä. Nyt tämä näyttää ihan hyvinvoivalta. Ehkä me selvittiin säikähdyksellä niiden kouristusten suhteen. Ihan varmasti. Tuo meidän aika on sitkeä, tyttö. Jokohan meidän perheessä alkaisi vihdoin nousukausi. Eipä ala ennen kuin Oliverin kauppoja saatu vastuuseen. No voit sä nyt antaa tuo asia olla? Sebastian ja Isabellakin on hyväksynyt sen, niin miksi sun pitää sitä vielä miettiä? Mun veljenpoika melkein hukkui siinä. Kaikki olisi mennyt hyvin, jos te ette olisi rynnännyt paikalle. Olis varmaan joo. Sun olisi pitänyt kertoa suoraan meille Ossin piilosta eikä lähteä sooloille. Me ollaan samaa perhettä ja perhe pitää yhtä. Ossi on mun perhettä. Kai sä nyt, Helena, tajuut mua. Sergei on oikeassa. Meidän olisi pitänyt puhua. Päättää yhdessä, miten toimitaan. En ollut oma itseni, kun mä jätin teidät. Joo. Mä tajusin Italiassa, että mun täytyy hakeutua hoitoon. Se kirje, minkä mä jätin sulle, niin mä olin ihan sekaisin päästäni, kun mä kirjoitin sen. Mut nyt mä oon parantunut. Usko pois. Mä olen taas minä. Mä rakastan teitä kaikkia niin paljon. Ja sua enemmän kuin koskaan. Kai sä ymmärrät, toi on aika monen pala purtavaksi. Missä Severi muuten on? Mä haluaisin nähdä poikani. Jokkaan. Tää perhe on tärkeintä, mitä mulla on.
Sullakin on ilmeisesti vielä jotain tunteita mua kohtaa. Sulla on edelleen toi sormus. No en olisi kyllä arvannut, että Ossi menee ihan noin pitkälle. Vaikka kyllähän mäkin olen nähnyt, että Oliver on sille tosi tärkeä. Niin ja kyllä mäkin koko ajan tiesin, että ei se tekisi mitään, mitä satuttaisi poikaa. Helena ja Sergei ei vaan tajua sitä. Niiden mielestä mä oon kääntänyt mun perheelle selän ja nyt on vaan Ossin puolella. Siis mä en oikeasti tajua, miten Sergei voi olla noin jyrkkä sun perheet kohtaan. Eikö se nyt riitä, että sulla on mennyt välit sun äitiin? Mä oon niin kyllästynyt tähän kaikkeen säätämiseen. On sitä piristystä. Ei haluaisitko lähteä mukaan vaikka leffaan? No muuten mä voisin, mutta me just Mariannan kanssa puhuttiin, että me lähettäis juhliin. No mut sä lähdet tietty meidän mukaan. Joo, vietetään tyttöjen ilta. Niin. No en mä tiedä, voiko näyttää taikaa koko illaksi. Ois ollut tosi kiva päästä tutustua suhun. Mm. Niin ja lähtee yhdessä pitkästä aikaa ulos. Kevää on ihan rapakunnassa. Sun ei pitäisi enää syödä niitä ranskalaisia siellä Moosessa. Tuolla bissen juonilla ei paljon huuteis kuule. Hei. Moi. Moi. Te kaks vaan komistutte entisestänne. No niin, semmonen ylläri sitten. Onks se nyt ihan kunnossa? No olen. Tulitko nyt vähän käymään vai mennät sä? Se riippuu ihan teistä. Otatteko te mut vielä takaisin? Joo, kun nyt jos te istuisitte alas, niin juteltais vähän. Oliko sun pakko pyytää mut tänne? Mä oon nää Eliasta. Haluatko nyt? Se löytää sut kuitenkin. Mä nimittäin menin vahingossa paljastaa silleen, että sä olisit nykyään meillä. Sä oot yks juoru ämmä. Mä en jaksanu enää sitä pittystä. Enkä sitä, et sä pyörät meillä nurkissa. Ja parempi tälleen. Joo, no ehkä sulle. Pitäisikö sit nää Eliasta? Ei tarvi sanakaan enää stressaa. Ja jos se mut ottaa yhteyttä, niin älä ihmettele. Mä annan sille suuren numeron. Olisit saman tien tullut sen tänne. Mitä sä edes pelkeät tässä? Sitä et toista vielä jossain väleissä vai? Onks tuttu numero? Mulla ei ainakaan mitään sitä vastaa, että sä tuut takas. Meillä on kuitenkin aika erilaiset elämät. Mullakin menee aika hyvin, mä oon just kämpää ja bisnekset rullaa ihan hyvin. Kiva, että teillä on kaikki kunnossa. Mm. Ettekä kanna mulle kaunaa. No sitä sun pitäis ehkä kysyä tuolta faijalta. Sillähän ne isoimmat muutokset on tapahtunut. Anteeksi, täytyy käydä tuolla. Et sit kertonut sun kihlauksesta? Mistä kihlauksesta? Mä kosin Liisaa. Mut ei hemmetissä mä voin kertoa Paulalle, että mä oon kihlannut sen ystävän. Kurkisarjus oli ihan mahtavaa! 12 sormen ketuhäkki, arvatkaa mitä! Mikä teillä on? Hei kulta. Äiti! Oot sä ihan sekasit, tuu sisään. Ulla olis voinut taas nähdä sut. Mä odotin kunnes se lähti. Miks sä otat jatkuvasti tämmösiä riskejä? Mä olen niin huolissani sinusta. Anteeksi, kun mä soitin sulle ja kaadoin mun murheet sun niskaan. Isä voi nyt jo paljon paremmin. Sun huolet on myös mun huolia. Mä sovittiin niille. Isä luuli käyneensä tajuttomana jossain kuoleman porteilla. Se näki siellä myös sut. No mitä nyt? Mä olin niin huolissani sen puhelun jälkeen. Menin sairaalaan etsimään sua. Joo. Sä
nukuit isäs huoneessa. Sitten yhtäkkiä Jismu heräs. Ja näki sut. Ei. Sais Peppikin tulla jo kotiin. Tää tyttö taitaa olla tissiä vailla. Saittehan te jo sovittua. No en oo nähnyt sitä aamun jälkeen. Se sanoi, että se haluaa omaa aikaa. Varmaan meni Heidin luokse. En mä tajuu vieläkään, että minkä takia se harautti meitä Ossa suhteen. No Ossihan on Veeran veli. Ja nyt kun Peppi on riidossa äitinsä kanssa, niin... Joo, antaa olla. Hei, meidän on aivan turha riidellä asioista, mille me ei enää voida mitään. Vai mitä, Sergei? Joo, en mäkään jaksas vääntää koko ajan jostain. Ja ihan kokemuksesta voin sanoa, että lapsiperheessä noin väännöt kannattaa jättää minimiin. No pitää puhua Pepille. Ja varmaan taas kerran pyytää anteeksi. Mä oon varma, että saatte kaiken kuntoon. Just. Mitä nyt? Peppi ilmoitti, että se on menossa tänään tyttöjen kanssa bilettää. Äidin maidon korvikekulma jääkaapissa, että sellaista. Moi. Moi. Kiva, kun tulit. Kiva, kun soitit. Mä rakastan sua ihan valtavasti. Niin mäkin sua. Missä Liisa on? Lähti varmaan kotiin. Mutta sen kotihan on täällä. Ja mihin äiti sit muuttaa, kun te menette Liisan kanssa naimisiin? Ensin sä paljastat itses Ullalle. Ja sen jälkeen Ismolle. Ihan kun sä haluaisit jäädä kiinni. Ismon piti olla tajuton. En mä arvannut, että se heräisi. No mut eihän se nyt missään horroksessa ole. Mä olin niin huolissani sinusta. Niin. Mutta et ajatellut isää ollenkaan. Se ei tarvii nyt yhtään lisää huolenaiheita. Mä tiedän. Tuntuu oudolta olla niin lähellä Ismoa. Kosketti mun kättä. No. Onneksi me selvittiin tästä pelkällä säikähdyksellä. Ismo luuli nähneensä sut jossain tuon puoleisessa. Se ei saa mistään tietää, että sä kävit siellä oikeasti. Liisa.